casa di avventure di questa galera di stampa. Tutto sto che stavo sulla testa te lo scommetto, Mr. Phil. Keskin viikkoiltoa, tänään täällä Savon hallissa pelataan jännityskamppailuun naisten mestaruusliigaohjelmien viesti LP Kangasala. Ottelun päätuomarina toimii Keijo Ylikivistö. Mestaruomari Pasi Kakkanainen. Rajatuomari Jonata Liimatainen ja Maikku Lumpe. Ja vierasjoukkue LP Kangasala. Tervetuloa tänne Savon ja Savon halliin ja joukkoittamaan seuraavassa kokoonpanossa ensin ne kapteeni numero 3, Katja Kylmäaho. Numerolla 1, Sir Larsson. 2, Roosa Lekkiniemi. 4, Roosa Laakkonen. 5, Iija-Mari Sievänen. 6, Jemina Jäänti. 7, Emmi Jalonen. 9, Emma Putka. 10, Karoliina Viimäri. 11, Saura Karhu. 13, Ronja Heikki-Niemi. 18, Kaija Tikko. Joukkueen päävalmentaja Arttu Kerälä. Kakkosvalmentaja Jani Kuopanen. Huoltajana Heikki Jaatinen ja joukkueen johtaja Jarmo Virtanen. Ja sitten kotijoukkueen LP-viesti ensin. Joukkueen kapteeni numero 4, Noora Kosonen ja Ratto Aulto. Numero 1, Victoria Turkseli, Ratto Aulto. 3, Arti Siefri, Turkseuksen osuuskoulutko. 5, Anna Syrjälä, Talon seurahuone. 6, Jetta Laaksonen, Salaseudun Sanoma. 7, Anna Tsakaan, Lope Lollasmaa.
Thank you.
man in long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Canada Joe. Lisää.
tuli vasta sitä tunkia kautta tunkin vaan helposta hyvä kehittänään otan ensimmäisen sieltä ei välillä pysty kustasta yöllä pysty kustasta tunkaan vaan tunkaan kustaa. Kansalaisjoukkueen kapteeni Katja Pelma.
Siirrytään ensimmäinen pistetään kampanjaan.
Pistelaivaisesti Rosa
666. Pallo leija jämäkästi ulos miestiin 76 johtoon. Kapteeni Dora Kotonen lukijana Ratka Aulo. Yeah.
18. Korjaajan 14. ottelun päätuomari Keijo Pylkimistö ja Kangasala tasoittaa toisen erän numeroihin 13-13.
Aleksandri 19-19. Everybody clap your hands! Boxy.
ensimmäinen mahdollisuus katkaisu tämän toinen erä. 2-4, 2-3 vielä vaihto. Vaikka ne pois rakenteelle menee numero 6 ja meni jäänne. Ja menee aloittamaan. Erääpallon tilanteessa. Enséñame ese pasito que no sé, un besito, pienso, besito, bebé.
feel just like a rock star. All my brothers got their gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on the OZ and show up in the shot. When my homies pull up on your block, that nigga, they go with the cut out. I'm starting saying recipes of my sky. Close that door, we blowing smoke. She asked me light up my head like I'm on a song. At the floor on stage, body need my fucking show in a cop car. Shit was legendary through a TV. I know we go with a montage. Cocaine on the table, liquor pour. Don't get it down. Don't joke up with this uncle. We see just trying to get in. Saying I'm in the bed. Superstars feeling like a pop star. Drinking in bed, bitches jumping in the pool and they ain't got no more bra. Get her front and back, pulling all the tracks and now she's screaming out no love. They like Savage, why you got a Toyota car garage and you only got 6 cars? I ain't with the cake and how you cheese that. Your wife is saying I'm looking like a hostess. Green honey's in my safe, I got all the racks. LA bitches always asking for the coke, yeah.
kansalla, uutta tilanne ja kapteeni Kosonen käy kysymässä varmaan tuosta käsittelystä, että eikö siinä ole käsittely virhe, mitä vika ei ole, mutta tämä ei ole pelikimistä ottanut päätöperin ja näin on taululla numero 4-0-2-3, kun Lepikäinen ottaa joukkueelleen ensimmäisen aikalisän. Yeah.
Yksi noista kolme. Thank you.
Привет. Yeah.
keskeinen yhdysmiehen kuitenkin ei kasvua joukkoja ja meitä laitetaan tasan. Tasainen. Sami Toivonen ja Pentti Nurmi.
ja myöskin pistekilpailun parhaat sitten ihan hetken kuluttua, kuten myöskin liberon pelaajat. Kolmannen erän liberopelaajan Laaksonen kokoottelun liberopelaaja on Kakkosalan Liia-Mari Siemenen onneksi olkoon. No niin, pikkuhiljaa tässä sitten sanon. Paperit kuntoon ja otetaan nämä pisteet. Ensin yhden yksi piste menee viestiin Anna Tsakaan. Kaksi pistettä Kangasalan Ronja Heikiniemi. Ja täydet kolme pistettä Kangasalan Katja Kylmäaho. Ja sitten ottelun parhaat pelaajat. Otetaan ensin kotijoukkueen paras pelaaja. Hän on Anna Tsaka. Onneksi olkoon, Anna. Ja vierasjoukkueen paras pelaaja. Hän on joukkueen loistava passari Katja Kylmäaho. Onneksi olkoon, Katja. Ja vielä kerran lämpimät onnittelut Kangasalan joukkueelle, joka tulee tänne vierailulleen viikolla sitten tiistaina. Nyt täältä Salohallista kuulemiin ja oikaa hyvin.